Morjessa, se on Mr. Lesonen, ja tänään maistellaan tai tehdään Bulldoggin uudeleita. Nämä pitäisi olla tulisia, en löytänyt kaupassa niitä punaisia, mutta joo. Tätäkin on pyydetty ja lähdetään tekemään. Eli siis tuosta pistää vaan sitä vettä. Sitten kohta avataan tämä. Tämä on oikeastaan aika iso nuuden. Mä vittu puolen meni lattialle. Näin kokoinen. Tänne mennään satana sousta. Tää on sitä tulista. Ja tässä on kaikki nämä mausteet. Siinä ei ole. Ja tämä pitäisi olla tulisuusmäärä, oliko tää 2x vai mikä tää oli. Pistää tää koko juttu, pistää vaan, niin tulee kaikki mausteet. Joo, se vähän tuossa jo siisee. En tiedä kuuletteko. Siisee kuitenkin. One eternity. Noniin, vihdoin ollaan saatu tää nuudeli valmiiksi. Tällainen, mä olen pistää tän mausteen ja pistän nyt ja niin pistää sitten vielä se soussikin vielä tuosta. Oi. Vittu, tää ei tää mausta tai jotain semmoista paskaa. No sitten pistää tää nuudelin aihe, eli tää tulisuus. Täältä jollain auki. Perkele on vaikeeta. Ei vittujen kevät. Odottakaa sitä sekuntia. No niin, nyt mä saan tää auki. Vähän mälläs vähän mun sormille. Näyttää nyt pungin. Sekoitetaan tää. Noin. Kun jäät pois suusta. Tämä kuitenkin. On tää vähän äkäistä, mutta ei hirveän tulisi olla mitä mä luulen. Sitten kun aina syö jostain tulista, niin tulee hikka, niin on tää ihan hyvä. Vähän kuumaankin tää. Joo, mä syön tän loppuajalla. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Tulee ehkä lisää. Se on Mr. Lesonen. Hei hei.